Monella organisaatiolla on gäppi strategian ja toiminnan välillä. Miksi näin? Vastaus on yksinkertainen, koska tekemistavoitteita ei ole ketjutettu. Strategiaa pitää viedä toimintasuunnitelmiin ketjutetuilla tekemistavoitteilla. Numerot syntyvät tekemisistä. Laita tiimit miettimään tekemisiään. Vaadi, että tiimi selvittää, mitä strategian fokusalue tarkoittaa heillä, miten uudistua. Seuraa tekemisten eli työtapojen toteutumista liikennevaloin. Gäppi suljetaan tiimien ketjutetuilla tekemistavoitteilla, muutaman uuden työtavan käyttöönotolla.